Jes, Hanna. Se taisi olla sun, oliko toiset minuutit tälle kaudelle? Kyllä, kyllä. No, miltä itsestä tuntui? No, kympi min sen pelasin, niin ei sinne nyt mitään ihmettä kerennyt tekemään, mutta pari tatsia palloon kuitenkin. Joo, meillä oli aika vaikea hetki siinä ennen kuin sä tulit sisään, mutta sitten me saatiin lopussa kuitenkin vähän sen, niin kuin taas päästiin peliin mukaan. Et sinänsä kumminkin kiva, että pääsit myös pallolle, niin kuin itse sanoit. Kyllä. Mitäs joukkueen peli sitten kokonaisuutena? No, eka puoli aika oli ihan hyvää peliä, mutta tokalla puolella Tepsi sitten vähän lisäsi vaihteita ja parista virheistä saa tehtyä maalit. Ja... Niin. Joo. Semmoinen. Eka maali oli, tuli eka puoleen ja toka maali oli virhe, mutta oli myös unelmalaukaus. Kyllä. Milloin Hanna laittaa samanlaisen? Ensi matsissa. No niin. Hieno. Kiitos. Kiitos.